aika lähtee nyt. Hyvä. Hyvä. Vasen. Nyt pyöri. Noin, sitten siitä vaan. Ei toi nurkka tossa, mikä tossa oli noi tarkkuusjutut. Me oltiin tasoisen vahvoja koko ajan ja loppua kohti vaan kiristettiin. Ja tandem hiihto oli kova. Lyötiin lisää vaan löylyä tohon loppuun. Niin. Heti järkeä. Niin heti kun piti järkeä käyttää, että ei saanut näyttää suorituskykyä, että joutui vähän rauhoittumaan, niin se oli ehkä meidän semmonen kompastuskivi tänään. Ei riitä, että tekee parhaansa, täytyy myös onnistua. Mennään!